Heipä hei, tässä Sinisieppi, tervetuloa tänne mun YouTube-kanavalle. Tänään ajattelin, että vilkastaan mitä viestiä rakkaus elämään tähän hetkeen nousee. Sulle ihana katsoja, nostan tässä ensimmäiseksi muutaman tarottikortin ainakin. Katsotaan, että mitä täällä näkyy. Ja nostan sitten intuitiivisesti vielä noita oraakkelikortteja sen jälkeen. Joo, pyydän enkelit, oppaat, valonmaailman auttajat, mestarit paikalle. Pyydän saada olla korkeimman rakkauden valon kanavana tänään. Sulle ihana katsoja, mitä viestiä nousee. Pidä mielessä, että tämä on yleinen tulkinta. Ei välttämättä päde sellaisenaan siihen sun elämäntilanteeseen, joten ota tästä viestistä ne osat, jotka sydämessä resonoi. Tiedät kyllä, jos tämä tulkintani on sulle. No niin, lähdetään katsastelemaan tässä vähän kortteja. Nyt on maanantai-päivä, kun mä kuvaan tätä videota, ja tässä on tulossa tällä viikolla lauantaina tuo täyden kuun taikapiiri. Sinne voi ilmoittautua mukaan, mikäli kiinnostaa, ja rakkausaihe, jos kiinnostaa vielä enemmänkin, niin rakkauden avaimet -verkkokurssi on alkamassa tuossa elokuun alkupuolella myöskin, ja siitäkin laitan tiedot kiinnostuneille tuohon alalaatikkoon ja näin edespäin. Sieltä kolme korttia nyt lähti ensin tulemaan. Katsotaan, että täällä on nyt maljojen kuningas käänteisenä näköjänsä. Mulle tulee tästä henkilöstä mieleen, että siellä on nyt energiassa jollakulla katsojalla tällainen romanttinen yhteys, vähän niin kuin kysymysmerkillä, koska tämä henkilö ei ole tullut tunneasioissa esille. Kun toi on käänteisenä tuo kortti, niin katson, että on erityisesti nyt sellainen henkilö, joka sinulla on energiassa, tuo melkein niin kuin hyppää tuolta tuo mies, eli joku nyt haluaisi tehdä tunteensa tiettäväksi tässä tapauksessa, mutta on vetäytynyt jostakin syystä, ehkä arkailee, mikä se syy onkin, katsotaan tuleeko täältä nyt siihen sitten mitään selvennystä. Joo, kaikki kortit on käänteisenä, miekat ysi, jotakin tappiota on taustalla tässä asiassa. Tulee mieleen, että täällä on nyt vähän niin kuin epävarmuutta. Tämä epävarmuus voi nousta sinun katsojan energiasta tai sitten tämän toisen osapuolen energiasta, jonka kanssa olet tekemisissä. Että siellä on jotakin niin kuin menneisyydessä tuommoisia ikäviä kokemuksia, että ei ole mennyt oikein putkeen näissä ihmissuhteissa. Siellä on myöskin jotakin tämmöistä niin kuin päättynyttä sopimusta. Ja eli jollekin on tullut takkiin aika kovasti näissä ihmissuhdeasioissa, ja siitä syystä aistin nyt semmoista niinku varovaisuutta, että tavallaan sinä katsoja voit nyt niinku olla odottamassa jotakin yhteydenottoa, ehdotuksia, mutta tässä ollaan niinku tämmöisessä vähän niin kuin pattitilanteessa nyt, että ei tule niitä ehdotuksia, koska tässä on niin kuin energiassa nyt semmoista epävarmuutta, pelkoa, ei uskalla oikein
laittaa peliin itseään. Ja tietenkin mä sanon näin, että koskaan ei ole ennustettavissa olevia tilanteita, jos ihminen päättää toimia ja tehdä asioille jotakin, niin tässä sun tilanteessa voisi kääntää näitä energioita edukseen olemalla itseaktiivinen niiden asioiden suhteen, mitä nyt sitten haluaakin saavuttaa. Eli sen sijaan, että oottelis jotakin treffikutsua, niin ehkä itse olla aloitteellinen sitten sen asian suhteen, jos ei ole ketään tällaista mieshenkilöä sitten, kenen suhteen olla aloitteellinen, niin ehkä sitten olla aloitteellinen sen suhteen, että löytyisi joku tällainen esimerkiksi etsiskellä jostakin deitti-äpistä tai jotakin muuta. Jotenkin maailmankaikkeus haluaisi saada selville, että mitä sä oikein meinaat tässä tilanteessa. Mitä sinä oikein meinaat tässä tilanteessa, koska tämä epävarmuus nyt sitten pitää tätä tilannetta tässä semmosena, että ei oikein mitään tapahdu. Kaksoisjumalat, se on tuommoinen epävarmuuden kortti tässä tapauksessa. Ja epävarmaltahan se tämä tilanne näyttää. Sitten siihen tulee ikään kuin selventämään tätä juttua tämä suuri henki, niin suuri henki kertoo, että nyt joku voi ajatella, että olisi ihan mahdotonta löytää nyt semmoinen sopiva kumppani tai saada se unelma, mikä se onkaan. Nyt kun tämä on rakkaustulkinta, niin rakkauselämään liittyvä unelma voi jollakin olla, että löytyisi sellainen unelmien kumppani tai ihmissuhde tai tapahtuisi jotakin ihmeellistä, niin voi tällä hetkellä ehkä ajatella, että se on mahdotonta, ei ole mahdollista. Jotakin blokkia siellä on, mihin se näyttää. Tuolla on toi miekat ysi, niin nehän ovat semmoisia negatiivisia ajatuksia itsestä. Vähätellään omia mahdollisuuksia ja se voi toimia sitten semmoisena rajoittavana tekijänä tässä tilanteessa. Tulee mieleen mahdollisesti jotakin itsetuntoon liittyviä asioita, jos tuolla on joku tommonen herrashenkilö, tuo maljat kuningas, kun viittaisi, että siellä on joku tällainen herrashenkilö, niin tässä on nyt jotakin tällaista epävarmuutta, itsetuntoon liittyviä ongelmia, jotka estävät yrittämästä, kokeilemasta, katsomasta ja myöskin uskomasta, että jokin asia olisi mahdollinen. No tilannehan ei näin ole, että ei olisi mahdollista, vaan kaikki on mahdollista. Suuri henki koittaa nyt ohjata sinua luottamuksen suuntaan kertoen, että kaikki on mahdollista ja voi olla mahdollista saavuttaa nyt paljon parempi ratkaisu kuin mistä olit uskaltanut tai osannut edes haaveillakaan. Eli mahdollisuus on suureen ihmeeseen. Mutta tällä hetkellä näyttää tämä tilanne pikkusen epävarmalta. Katsotaanpa, mitä tässä todennäköisesti, jos mennään eteenpäin, onko lähiaikoina tähän tulossa minkäänlaisia muutoksia ja mitä tämä nyt näyttää tähän lähituleva. No lähitulevassa täytyy sanoa, että on kyllä energia aktivoitumassa, eli
Täällä tulee nopeita liikkeitä, nopeaa toimintaa, viestejä puolin ja toisin. Eli nyt ollaan vähän niin kuin kyllä sieltä nyt sitten aktivoitumassa ihan selvästikin, koska täällä on sauvat kasi, viestejä lähtee suuntaan ja toiseen. Eli jollakin on kommunikaatioyhteys nyt sitten avautumassa johonkin henkilöön. Täällä on lanttien kuningas nyt sitten käänteisenä. Tämä kertoo tässä yhteydessä nyt sitten vähän mulle nyt tuosta rahatilanteesta, että siellä on nyt vähän semmoinen niin kuin, joo, joku henkilö on energiassa, mutta tämä teidän välisenne yhteys on vähän epäselvää. Ja se johtunee siitä, että täällä on nyt raha-asioita, perusasioita, tämmöisiä juttuja nyt sitten, mitkä ovat vähän niin kuin kysymysmerkillä. Sanotaanko näin, kun tuo lanttien kuningas sen sijaan, että olisi tuommoinen niin kuin vakaa jalat maassa, jolla on niin kuin raha-asiat kunnossa, perusasiat kunnossa, niin erityisesti tuolla miesenergian puolella näkyy nyt vähän semmoista niin kuin taloudellista painetta, mikä tuli vissiin jossakin aikaisemmassakin tulkinnassa. Nyt mä yhtäkkiä muistan, että sain ihan saman viestin, että siellä on monilla miehillä nytten kovasti painetta tuolla työn, talouden, rahan alueella. Ja koska tämä on nyt miehille vielä niin kuin erityisen tärkeä juttu tuo elinkeino, se liittyy siihen miehisyyteen, on semmoisia ohjelmoita ja uskomuksia, ja totta kai niissä on perääkin, että se mies on perinteisesti pitänyt tuoda sitä leipää pöytään, niin toi epätasapaino, mikä on tuolla juuri sakrassa, tällä hetkellä näkyy kaikkialla tämä niin kuin rahan terveyteen liittyvä kriisi maailmassa heijastuu monen miehen ja sekä naisen myös henkilökohtaisen elämään, tuottaen ylimääräistä painetta tuolla raha-alueella. Ja tämä tulee sen takia nyt viestiksi, että todennäköisesti tämä henkilö, jonka kanssa olet tekemisissä, niin hänellä on nyt ylimääräistä painetta tuolla työn rahan alueella. Ja mulla tulee mieleen, että naishenkilö haluaisi ehkä tuommoista tapaamista, juhlintaa, ystävyyttä. Mitä se sitten tuo maljat kolme tuommoista yhdessäoloa ja näin sitten, mutta tuolla on nyt sitten noissa muissa asioissa tämän maskuliinin huomio vähän sen, mutta kyllä sieltä ainakin niin kuin jotakin yhteydenottoja, viestejä puolin ja toisin näyttää tulevan. Mutta ehkä tämä tulee viestinä sitten selvittääkseen sitä, että jos sieltä ei sitä treffikutsua tai jotakin muuta semmoista tulee nyt tällä hetkellä, mitä olit odottanut, niin se johtuu tämän henkilön näistä rahaongelmista suoraan sanottuna, siltä se nyt näyttäisi olevan kysymys. Katsotaanpas tähän yksi avain. Joo. Huomio on noissa pitempiaikaisissa tavoitteissa, työasioissa nyt monellakin, että tällaisiin asioihin ollaan nyt keskitytty ja sitten tuommoiset vapaa-ajan vietot, mitä toi olisi toi
Maljat, kolme, elämän ilo, nauttiminen elämässä, tuommoinen iloiset juhlat, tapaamiset, niin se voi olla, että tämä olisi just semmoinen energia, mitä tässä välillä niin kuin tarvittaisiin. Mutta kun on nämä kovat paineet tuolla menestyä, koska haukka on menestyksen kortti, niin keskitytään sitten noihin muihin asioihin tällä hetkellä. No haukkahan on hyvä ennen sitten tosissaan, jotka työstävät aktiivisesti niitä omia pitemmän linjan tavoitteita, päämääriä, niin mahdollisuutena sitten tuo tuommoista onnekkuutta pitemmällä aikavälillä tämä haukka. Jotakin päätöksiä tulevaisuuden suhteen, ne ovat myöskin ajankohtaisia tässä. Tilanteessa rakkausasioihinhan tämä haukka on tämmöistä niin kuin tunnustamista, rakkauden tunnustusta. Ja myöskin voi ennustaa kiinnostavia tapaamisia ja selvittelyitä tämän ihmissuhteen, mahdollisen ihmissuhteen tiimoilta. Ehkä tässä keskustelussa nyt, mikä täällä on sitten käynnissä, niin täällä haluttaisiin vähän niin kuin selventää tätä. Tämä on semmoisille ihmisille erityisesti, jotka ovat jonkinlaisessa epäselvässä ihmissuhdetilanteessa, ehkä viestittelyä, tapaamista, jotakin tämmöistä, mutta ei olla määritelty sitä tämän suhteen tulevaisuutta, taikka ei olla määritelty tätä suhdetta. Tämä voi puhua myöskin niin kuin sitoutumisesta, että ollaanko tässä vai eikö olla. Joissakin tapauksissa voi olla jopa tällainen kosinta tai päätös niin kuin perustaa perhe, mennä kihloihin naimisiin. Ainakin sellaista ajatusta täällä nyt jollakulla on tämän suhteen taikka tulevaisuuden odotuksistakin tuo voi kertoa, että olisi jotakin odotuksia nyt perustaa perhettä, sitoutua vähän niin kuin tämmöistä astetta vakavampaa suhteen päivittämistä meneillään. Ja tätä voi nyt olla mahdollisuus joillakuilla teistä katsojista nyt sitten käsitellä tämän henkilön kanssa, jonka kanssa olet tekemisissä, koska siellä näkyy näitä viestejä, nopeita toimintaa. Jollakin lailla nyt määritellään tätä teidän välistänne yhteyttä erikseen, mutta mitä siellä oli tosiaan niitä ylimääräisiä tietoja, niin siellä voi olla myös painetta tuolla taloudellisella sektorilla, ja tuleepahan mieleen, kun toi on tuo juhla homma näin, että siellä voi olla tämmöistä epävarmuutta nyt sitten, varsinkin tuolta maskuliinipuolelta tähän lasten hankintaan tai avioliittoon, jos ollaan tämmöistä isoista asioista nyt sitten keskustelemassa. Niin se voi olla, että nuo taloudelliset tekijät vähän niin kuin siinä estää, että muuten olisi ehkä halukaskin tämä henkilö. Tai se voi tulla molemmilta puolilta. Se voi olla, että sulla katsoja tai sillä henkilöllä, jonka kanssa olet tekemisissä, tai jopa molemmilla on jotakin vähän niin kuin
rahaan liittyvä, että ajattelee, että ei voi, kun ei ole rahaa, tai tämä työkuvio on epäselvä, tai työn jatkuvuus on epäselvä, tai maailmantilanne on epävarma. Niin tällaiset tekijät on hyvä pitää mielessä, jos ajattelet, että tämä sun unelma ei ole mahdollinen toteutua, koska ei ole rahaa tai ei ole jotakin. Että nämä on semmoisia asioita, jotka täytyy sitten laittaa kuntoon tai tehdä jotakin vähintäänkin näille uskomuksille, mikäli mieli saada siinä muutosta aikaan. Katsotaan vielä yksi rivi tänne nyt sitten. Lantit 3 tulee käänteisenä. Nyt sitten ja miekkojen hovipoika rakastavaiset täällä kyllä nyt näkyy. Joo, monilla on nämä ihmissuuden asiat nyt tässä tulossa jälleen niin kuin keskiöön. Ja ehkä sitten noi muut hommat menossa tuolla vähän niin kuin taaksemmalla. Vähän niin kuin näyttää, että näitä prioriteetteja haetaan ja ehkä muutetaan, että mikä se on se ykkösjuttu, mihin mä haluan tällä hetkellä panostaa, että onko se rakkaus vai onko se raha vai joku muu. Ja miten nämä linkittyy, nämä tekijät sitten keskenään. Ja joo, rakastavaisethan on ihan hyvä kortti, että se näyttää monellekin sitä, että siellä on joku tällainen henkilö koko ajan energiassa. Ja johonkin suuntaan tämä näyttäisi nyt sitten myöskin etenevän tämä tilanne. Mutta siinä odotetaan vielä jotakin lopullisia vahvistuksia, viestejä nyt sitten. Ja jotenkin mulla tulee mieleen, kun katson toi lantit 3 ja miekkojen hovipoikaa tuossa noin, mulla tulee mieleen, että ne on jotakin tällaisia työelämään liittyviä uutisia tai rahaan liittyviä uutisia, jotka jollakin tavalla sitten vaikuttaa tähän parisuhteessa ja rakkauselämään. Että aivan niin kuin siellä joku etsisi tämmöistä niin kuin vahvistusta ehkä näihin molempiin asioihin, tai odotetaan jotakin työkuvion selkiintymistä, että voidaan niin kuin tässä ihmissuhteessa sitten edetä tai jotakin muuta. Katsotaanpa, mitä täällä. Tuo voi kyllä olla lantit 3 sitä myös, että pitäisi täällä niin kuin rakkaus ihmissuhdepuolellakin niin kuin olla valmis tekemään töitä onnistumisen suhteen, että niinhän se on, että kaikki sitä vaatii. Koska tämä nyt vähän näyttää niin kuin tämmöistä niin kuin käsien päällä istumista melkeinpä, että ei tehdä oikein mitään asian suhteen. Täällä nyt kuitenkin tulee kannustava kortti joka tapauksessa, joka tulee ehkä tämmöiseksi tien viitaksi, että auttaa sua nyt sitten navigoimaan kohti oikeaa suuntaa. Toi nimittäin toi hanhikortti on rakkauden äänen kuuntelemisesta kertoo ja hedelmällisestä vaiheesta elämässä tai hedelmällinen vaihe. Ehkä se on hyvä viesti jollekulle, joka on suunnittelemassa esimerkiksi perheen lisäystä tai lasten hankintaa, siinä jotakin epäselvää oli vielä nämä rahatyökuviot. Onko ne todellisia esteitä vai onko ne vaan semmoisia pelkoja? Pelkoja nyt sitten en tiedä kenenkin kohdalla, että miten se tilanne oikein on. Mutta joka tapauksessa tuo nyt näyttäisi
tuollaista liittoa. Se voi olla syntymä, joko lapsen syntymä, avioliitto tai niin kuin uuden suhteen syntymää. Mutta täällä nyt tämäkin kortti kertoo samasta asiasta, minkä sain täältä jo viestiksi, että jotkut raha- tai käytännön asiat näyttävät vaikuttavan tähän tilanteeseen. Joillekuille voi tulla sellainen viesti, että on pitkä aika ennen kuin löytää oikean ihmisen tai löytää ihmissuhteen. Ja olisi kuitenkin niitä haaveita ja unelmia siihen suuntaan. Voi olla sellaisille pareille, jotka ovat erossa tai kysymysmerkillä, niin on jopa mahdollista nyt sitten palata yhteen. Tämä nimittäin joissain tapauksissa ennustaa tuommoista henkistäkin suhdetta, liekin paluuta vanhan ihmissuhteen, parantamista, elvyttämistä, mahdollisuuksia näyttää olevan moneen suuntaan nyt sitten täällä avautumassa. Sellaiset viestit täältä nyt sitten tulee. Otetaanpas nyt sitten muutamat viestikortit. Tuolla mulla on täällä kolme pakkaa, niin esillä tällä hetkellä, niin otetaanpas vaikka nyt ensimmäiseksi tästä sydämen taroteista. Joo, sydän sakraa näytetään nyt sitten. Mulla meinas tulla mieleen, että katsotaan, että mitä sinä voit itse tehdä tämän tilanteesi parantamiseksi toivottuun suuntaan. Mikä siellä mahdollisesti blokkaa toiveen toteutumista, niin sydän sakra on semmoinen, mihin kannattaa nyt sitten keskittyä, koska tällaiset syvät sydänsurun kokemukset, jos niitä ei paranneta tai käsitellä, niin ne voi toimia semmoisena suojamuurina sitten ihmissuhteessa, että ne blokkaa, ei sitten pääse kukaan näiden muurien lävitse, että voi olla, ollaan puolustuskannalla tai sitten toisin päin, että ei aseta tätä rajoja, että ollaan valmis mihin tahansa, kun vaan joku tulisi siihen, niin kuin, jos semmoisesta haavasta, rakkaudettomuuden haavasta koittaa niin kuin manifestoida ihmissuhdetta, niin joko ei päästä ketään lähelle tai päästää lähelle väärät ihmiset, muun muassa semmoisia ongelmia voi syntyä, jos tunne-elämä ei ole tasapainossa. Tunne-elämän tasapaino nimittäin liittyy tähän sydänsakran juttuihin ja mitkä ne on ne asiat sitten, mikä siihen sydänsakran tasapainon vaikuttaa, niin ne on ne sydämen surut, haavat, käsittelemättömät kivut ja niin edelleen. Monesti liittyen lapsuuteen ja myöskin tällainen jumalaero, uskonnolliset ohjelmoinnit voi sydänsakraa blokata, niin kannattaa olla tietoinen ainakin niistä asioista, että mitkä siellä mahdollisesti blokkaavat, estävät niitä omia ihmissuhteita, koska se tietoisuus on se ensimmäinen rakkauden avain muuttaa asioita. Ja jos sä haluat lisää tukea rakkauden avaimia, miten mä voin lähteä parantamaan
murtamaan näitä ohjelmointeja, murtamaan itseni ulos näistä ohjelmoinneista, jotka blokkaa sitä onnellisuutta ja rakkautta, niin suosittelen ilmoittautumaan tuolle alkavalle verkkokurssille. Se on juurikin sitä varten suunniteltu, että katsotaan, mikä siellä blokkaa ja mitä asialle voi tehdä. Niin kannattaa ottaa niitä toiminnan askelia siihen suuntaan, mihin haluaa elämässään edetä, koska harvemmin se elämä muuttuu miksikään, jos vain odotellaan. Joo, täällä tulee kaksi tämmöistä ohjetta sinulle, ihana katsoja, että sulla tulee nyt kysymyksissä kuin kysymyksissäkin kuunnella sitä omaa sydämen ääntä. Täällä sanotaan, että sinä kuuntelet, mutta sulla täytyy kuulla niinkö se rakkauden ääni, sulla tulee niinku kuunnella sitä sydämellä oikeesti. Kun meillä on silloin, kun meillä on tää kaikkia ekon ohjelmointia, me tehdään olettamuksia ja kuullaan sitten ihan mitä halutaan, väärinymmärryksiä tulee, niin jollekulle olisi nyt tärkeää, että oppisi kuuntelemaan nyt sitten, että mitä oikeasti sanotaan, eikä niin kuin tehdä mitään tämmöisiä omia tulkintoja asioista. Ja tämä nyt näyttää johonkin ihmissuhdetilanteeseen tulevan erityisesti tämä viesti, että pitäisi kuunnella sitä toista osapuolta nyt sitten sydämellä tässä tilanteessa. Ja myöskin sitten, että kuunnella sitä omaa ohjausta, sydämestä päin kumpuavaa ohjausta. Sitten, jos ei ole mitään tällaista kumppania, ketään kuunnella. Takaisin siihen, mitä rakastat. Pitäisi omia toiveita uudelleen arvioida. Tämähän on se yksi rakkauden avain tosiaan. Seurata sydämen ääntä, tehdä sitä, mitä rakastaa. Koska tältä polulta löytyvät myöskin ne sinun hengen heimolaiset, omat ihmiset, ja tämä viesti nousee erityisesti niille, jotka eivät ole onnistunut löytämään esimerkiksi sitä sielun kumppania, sellaista omanlaista, samanhenkistä ihmistä, henkistä ihmissuhdetta, pyhää parisuhdetta tai niitä sielun siskoja, veljiä, sielun perhettä, sellaisia oman näköisiä ihmisiä, omanlaisia ihmisiä, jotka edelleen etsivät omaa heimoa tai elämän kumppania, niin se löytyisi nyt näiden sinun oikeiden näiden kiinnostuksen kohteiden avulla, että niin kauan kun sinä elät sellaista kaksoiselämää tai toimit kulisseissa tai et jotenkin uskalla tulla omana itsenäsi esille avoimesti ilmaisten, kuka sä oot, mitä sä teet. Sulla voi blokata ne ajatukset, että mitä ne muut ajattelee. Niin tällaiset jutut voivat blokata myöskin sitä sun sieluyhteyttä toiseen ihmiseen, että se ei löydä se sinun ultimaattinen kumppani esimerkiksi, koska se olisi täällä rakkauden polulla se todellinen rakkaus. Ja myöskin se todellinen rakkaus löytyy tekemällä sitä, mitä rakastat. Voi olla myöskin niin, että koittaa ihmissuhteista löytää sitä onnellisuutta ja rakkautta, vaikka se löytyisi seuraamalla sitä omaa intohimoa. Eli tässä nyt selkeä ohjaus tulee ihan elämän muutokseenkin jollekulle katsojalle, jolla resonoi
pitäisi niin kuin uudelleen miettiä, että teenkö mä nyt kompromisseja elämässäni. Ja jos kolkuttelee johonkin oville ja ne ei aukea, yrität pelata varmaan päälle ja valita vaikka jonkun tavanomaisen ammatin, mikä nyt ei niin hirveästi muuten intohimoa herättele, mutta ajattelet, että se olisi sellainen varma ratkaisu ja saisi rahaa ja palkkaa ja blää blää blää, sota turvallista, niin se voi olla, että oppaat blokkaa sen nyt sitten, sua ei päästetä semmoisiin hanttihommiin, kun sulla olisi tuo sydämen polku, mitä pitäisi seurata, niin ole rehellinen itselle, uskalla myöntää ne todelliset ongelmat, no todelliset ongelmat kyllä, mutta todelliset unelmat myöskin, että heti kun sä uskallat myöntää ne omat todelliset unelmat, vaikka pitäisit ne sitten itsellään, mutta kuitenkin koittasit siihen suuntaan pyrkiä, niin heti se tulisi se maailmankaikkeuden tuki tuohon noin. Ei ne anna meidän tehdä sellaisia kompromisseja nyt näissä asioissa, vaan pitää sitä oikeasti, sitä sydämen, mistä sä oikeasti haaveilet. Sun ei tarvitse sitä tietää, että miten se on mahdollista, vaan ota nyt ensin selville, että mikä se on, mitä sä haluat, ja lähde siitä liikkeelle. Ei kompromisseja tässä tapauksessa. Ja täällä tuleekin nimenomaan tähän sielun kumppaniin liittyen viesti. Sielun kumppani on kanssasi jo hengessä. Uskon näin, niin he manifestoituu fyysiselle tasolle. Näin on molelle käynyt, että tuntee energiassa tämän sielun kumppanin energian jo ennakkoon, niin se on aika varma merkki siitä, että nyt on joku tulossa. Ja tämä voi olla myös tämmöinen manifestointivinkki, jos haluat sitä manifestoida sielun kumppania elämään, niin mietin näin, että sinä olet jo hengessä yhtä tämän henkilön kanssa, niin hengessä te olette aina yhdessä. Usko, että tämä on totta, niin he manifestoituu sun elämään. Ja tosiaan loppukaneettina tähän tulkintaan, että jos kiinnostaa, oot valmis ottaa seuraavan askeleen tällä rakkauden polulla, niin suosittelen tuota verkkokurssia. Se on nyt poikkeuksellisen edullinen. Tuo mun kurssia voi maksaa kahdessa erässä. Niin tsekkaa tuosta alalaatikosta tarkemmat tiedot. Ja laitan siihen myös tuosta taikapiiristä ilmoittautumislomakkeen, jos ensi lauantaina haluat tulla mukana yhteiseen täydenkuuseremoniaan. Me tehdään vanhojen valojen purkamista, siteiden katkaisua nyt erityisesti. Ja päästetään irti niistä esteistä, jotka estää voimaa astumista ja vapautta ja rehellistä kommunikointia, itseilmaisua, tämmöisiä teemoja muun muassa, kun täysikuu on vesimiehen merkissä. Ja varmaan vielä tällä viikolla kuvaan sitten täydelle kuullekin tarottivideota. Kiitos, hei hei!